Mitäs tässä nyt sitten oli kyse? Kysy tässä. Onko sulla jotain kysyttävää? Ei, en mä ole valmistunut tähän. No ei tarvi olla, mutta jos puhutaan ihmisistä, jotka laittaa maahan, niin mikä oli se niin kun idea ja ajatus tähän näin nyt? Idea ja ajatus tässä nyt on vähän paljastaa, että pitää on niin homman oikea nimi. Puhutaan niin asioista ihan oikealla nimillä. No puhutaan vaikka tästä, joka sinua haastatteli 2 kertaa, kun olit koditon. Kyllä. Meillekin haastatteli 4 kertaa. 4. Mä oon yhteensä saanut häneltä 190 €. Mm-hmm. Sisältäen sen henkilökorttimaksun. Ja silloin siinä 4. videossa niin hänellä oli ollut mun henkilökortti 6 viikkoa. Ja ei se ollut mitenkään ollut hävinnyt, vaan ihminen oli hävinnyt mun henkilökortin kanssa, oli lähtenyt Suomeen sen kanssa. Mä en päässyt hotelliin, mä en päässyt mihinkään. Ja että jos ihmiset ajattelee, että Jetro on mua niinku auttanut jossain tavalla, niin ei todellakaan ole. Että 190 on se. Mä sain 50 tai 40 joka video. Ja sitten se tarjosi kahvit. Että ihmiset luulee, että se on mua auttanut, niin ei todellakaan. Mm-hmm. Ja mitä on nyt tapahtunut Retrolle, mikä nyt hänen nimi onkaan? Niin... No jos hänellä on miljoonia ollut ja on niin paljon edes niin verovelkaa, niin ihmiset tähän näistä mun YouTube-videoista niin on sitten kuitenkin saanut jotain tuottoa. Mä taas en. En oo saanut mitään. Jotain pientä avustusta on ihmisiltä tullut niin henkilökohtaisesti, kun on heitä nähnyt kadulla, mutta sekin on semmosia alle sanoisin noita 20, 30, ehkä 10 satseita. Ihan reilusti alle 300 voisi sanoa. Ja lentoliput ostin itse. Ja Jetron kanssa on ollut kyllä aikamoista. No saanko kysyä, mikä se on aikamoinen? Jetron on tullut jonkun aikaa. T2 tuli tänne. Vähän pulskempi oli silloin. Mä olin silloin ravintolapäällikkönä duunipaarissa ja se oli just ennen kuin se oli se viimeinen työpaikka, mikä mulla nyt on ollut. Ja hän sitten siitä alkoi meidän viharakkaussuhde. Okei, saanko kysyä, oletko siis harrastanut seksiä Retron kanssa? Ei tarvitse sanoa yhtään mitään. Kyllä. Si o no? En sano. No comment. No comment. En ole. Okei. Mutta hän on varmaan ilmeisesti jotenkin ollut sinua kohtaan. On ollut ihan mukava. Mukava? Ihan mukava on ollut, joo. Mutta sehän on, että sitten heti kun hän tarvisi rahaa ja videoita, niin sitten hän otti minun yhteyttä. Ja näistä mun YouTube-videoista niin hän on edelleen katsotuimpia hänen koko kanavalla. Ja hän edelleenkin saa niistä mainostuotantoa joka katsoja kerta, niin hän tienaa siitä rahaa. Minä en tienaa yhtään. Olen edelleen nytkin täällä niin kuin Suomesta ja niin kuin Suomesta tullut tänne edelleenkin päin taas samassa tilanteessa kuin ennen. Meillä oli syntymäpäivä. Niin. Eli jos ihmiset luulee, että mä täällä... Minä lauloin eilen sinulle cumpleaños, veli. Että hyvin ei mene. Ja jos ihmiset luulee, että mä oon hirveästi näistä... Mä sain 200 € sain noista Ilta-Sanomien haastatteluista ja... Sitten mulla on varastettu lompakko taas ja varastettu puhelimet ja kaikki. Ja ihan tyhjän päällä. Että edelleen tarvitsen apua. Okay. Eli Suomen valtioltakaan en ole saanut apua. 4,5 kuukautta olin Suomessa, enkä saanut apua. Ja Jetro silloin kun mä näin sitä. Ja mä pyysin häntä silloin
puhua sitä auttaa mua. Niin näin, että joo Sini, että taas on rahat mennyt kaikki huorijat jotain. Että ja niin menee.